Terve, olen Kenneth Sundberg ja keskustan ehdokkaana näissä eduskuntavaaleissa. Olen 21-vuotias ja olen viimeistänyt tradenomin tutkintoa Turun ammattikorkeakoulussa ja sivussa toimin osuuskuntayrittäjänä markkinointialan hommissa. Mä lupaan teille yrittäjille muutaman asian. Ensinnäkin sen, että jos mä valitaan eduskuntaan, niin mä edistän kaikin voimin pienyrittäjien asiaa, koska mä uskon, että Suomen tulevaisuus lepää niissä. Mä haluan helpottaa erityisesti ensimmäisen työntekijän palkkaamista ja vähentää sitä sääntöviidakkoa, mikä pienyrittäjä kokee. Ja mä en puhu ainoastaan startup-yrittäjistä, vaan kaikista yrittäjistä, rakennusyrittäjistä, siivousyrittäjistä ja myös niistä startup-yrityksistä. Toinen, mikä on mulle tärkeä asia opiskelijana, on se, että helpotetaan opiskelijayrittäjyyttä ja sitä, että luodaan joka korkeakoulun ja joka vähän niin kuin opintoasteelle jonkinlaisia tapoja kokeilla yrittäjyyttä ja lähteä niin kuin liikkeelle matalalla kynnyksellä, jossa on myös vähän niin kuin ohjattua toimintaa ja päästään sitä kautta eteenpäin ja saadaan ehkä se kipinä siihen, että lähdetään lopuksi yrittämään. Kyllä mä näen niin, että yrittäjissä on se Suomen tulevaisuus ja ne joko nostaa tai laskee meidät kansakuntana, mutta mä uskon erityisesti pienten yrityksiin, niissä on tulevaisuus.